kyytiä tonne Keski-Suomen opistolle. Mikä ei? Olisiko hyvin mahdollista? Me pitää lavilla. Joo. Hyvä. Jep, lähetään. Teuvo, ota minut kyytiin. Vauhti on hurmaavaa. Vauhti on hurmaavaa kuin Montsan radalla. Tää rupee olemaan, tiiäksä, ton Viron ja Tallinnan jälkeen niinku jo vähän liian meinaa. Ei vitsi. Ihmeen tätä kaveri otti, jos meidän kyytiin. Annoitko sä sille mitään massia? Varmaan joku kakkonen pitää heittää. Kakkonen pitää heittää. Oot sä Amarillo, kaikki siellä tunnaton kello. Keski-Suomen opisto. Mitä se alkaa? Semmonen. Joo, kiitos. Olkaapa hyvä. Voittakaa pärjää. Kyllä, me varmasti. Hyvä. Jep. Moro. Ei, kyllä tää mun mielestä voittaa Niagaran putoukset ihan mennen tulleen. Niagaran putoukset. Mihinhän meidän pitäisi mennä suunnistaa täällä ensin? Mitä täällä tapahtuu? Katos nyt. Lähdetään käymään yläkerrassa. Mulla on kyllä nyt ihan hakoteille. Eihän meidän tänne pitää. Ei meidän pitänyt tänne tulla. Anteeksi, me ollaan ensimmäistä kertaa paikalla. Joo. Onko täällä jotain meille, että me päästäis sisään tänne kouluun, kun me ei tiedä mihin me mennään? Okei. Mulla on avaimet. Missä haluaisit sisälle? Me etittäis sen nimi oli Rintamäen Sakari. Okei. Sakari on sit tossa toisessa rakennuksessa. Mä lähden No niin mä näyttämään sanoin teille. sulle, että me tultiin väärään Joo, rakennukseen. mutta ei oo mikään ongelma. Sä oot nuori mies ja sä oot nuori mies. Te jaksatte kulkea kyllä. Kyllä. Mä neuvon. Tavattiin tossa näköjään kylän asukaskin, joka neuvoo meitä, että mihin me ollaan menossa. Onko se tuo rakennus tuolla? Se on se rakennus. Sä tiesit. Sun sydän sanoi, että se vie tie sinne. Mun sydän lyö samalla lailla kuin Jari Sillanpäällä, eli bum bum bum. Hei, Suolahti sali, nyt mennään. Anteeksi herra! Oletteko te Sakari Rintamäki? Kyllä. Elikkä tavattiin toinen kylän asukas nyt. Joo. Sellaista hommaa, että mulla on ensimmäistä kertaa täällä opistolla. Joo. Osaisitko jotenkin neuvoa meille nyt, että mitä meidän pitää tehdä, me käytiin tuolla puutalossa ja kai me täällä asutaan sitten. No mitä sä oot tullut opiskelemaan? Täällä olisi niinku nuoriso- ja vapaa-ajan perustutkinto olisi semmonen. No et sä sitten tiedä mistään mitään. No en mä nyt kyllä oikein tiedäkään muuta kuin siitä. Mutta ei mitään. Mutta kaikki hyvät tyypit, niin on totta kai tervetulleita. No niin. Joo. Joo, tää on vissiin se asunto. Hei, täällä on bilispöydä. Mennään pelaamaan. Oi vitsi, kato. Uskomattoman hieno mesta. Joo. Mä en kyllä tiedä, että mitä nykyään opiskelijat tekee, kun ne pelaa vaan pelkkää biljardia. Koulussakin vaan biljardia. Silloin meidän aikaa ei ollut mitään. Sen takia mä aloitinkin ton matkustamisen. Tervetuloa maamme kauniimpiin keittiöihin. Täällä on kaiken näköistä. Hei, ruvetaanko kokkaa tällä kattilalla? Ei Tehdään vaikka nuudeleita ja kanaa. Uskomatonta toimintaa. Miten tää voi olla mahdollista? En tiedä. Kierrätys täällä näyttää toimivan ainakin. Joo, ei meidän äiti on sitten ainakin 5K. Joo. On täällä ihan paperin keräystä ja... Tää on melkein pahempi kuin kamputsassa se kotikeittiö. Tää on kyllä pahempi, jos ei pahin. Huom, jääkaappi on rikki. Päällistä. Pää jäähylle. Et uskalla pistää kieltä tuohon. En mä. Euro. Ei me varmaan kuleta sitten tästä läpi. No niin, nyt mennään kattoon. Saatiin sellaista huhua liikkeelle, että täällä olisi englannin tunti meneillään. Mähän on tunnetusti aika hemmetin hyvä puhua englantia. Joo. Itähän on kielimiehiä. Hej! God morgon, vi hade det här in dagen för Lotte mig, det engelska. Tää on enkun tunti.
En kun tuntuu. Teillä on. Mulla on kyllä kauhea lenssu. Onpa teillä paljon täällä oppilaita. Mikä täällä on oikein meneillään? Täällä taitaa yksi vastalause. Jaa, sehän on englanniksi exception. Kato kuinka ihana, toinen poika, joka hymyilee vaan. Kyllä koulu on mukavaa, eikö se oo? Joo. Joo. Oli kiitos, tack ska du ha, vi ska vi gå nu. Visästi Morkon. Nyt mennään kattoo kirjastoon, mikä toiminta tää on. Tää on aika hiljainen paikka kuulemma. Mut hei, me jatketaan matkaa. Kirjastossa pitää olla aina hiljaa. Ne. Ett ögonblick vi har en haren där. Hej. Hej, mitt namn är Heikki. Hej, jag heter Joni. Hej, mitt namn är Jarno jag bor i Vuonteen. Hur gammal du är? Här. I dagen. Idag jag är 13 år gammal. Joo, mihinkään se yksi sankari taas hävisi. Se on kyllä ihme jätkä, se ei malta pysyä yhtään houkussa. Mä veikkaan, että se olisi täällä, kun kuuluu semmonen pauke ja jutina. Katsotaan. Mennään sisään. Ei, mitä sä nyt täällä oikein? Meidän piti olla ihan jossain muualla. Mä löysin tänne teen pommari. Joo, niin mä kahtelin. Täällä on kaiken näköisiä soittovehkeet. Täällä on ihan mahtavat puitteet soittaa. Onko täällä muuten jotain rockibreikki-touhuja tai jotain tällaistakin? Niin, ne jotkut tuolla puhuu, että Että on? Joo, että erilainen välivuosi. Ja on. Pitäisiköhän meidän tulla erilaiselle välivuodelle? Valitaanko se rockibreikki mieluummin kuin opiskelu? Joo. Mä vaan siis vetää sinne. Menikö yhtään putkeen? Ei. Mikä toi on? Mihinkähän toi jätkä? Mennä sä oot, hei jätkä, mennä sä oot menossa. Lähden puntille. Hei, mennään mukaan. Paavio. Mitäs pojat? Ei mitään. Ja tervetuloa ruokalistan pariin. Tänäänhän meillä on tosiaan riistakäristys. Ei tytöt. Vedetään. Kivi, paperi, sakset. Ei! Jätkä joutuu vetää. Kouluruokaa. Kouluruokaa. Riistakaristystä ja perunamuus. Ateria on tärkeä. Kouluruokailussa täytyy muistaa se. Äijä hävis vedon. Sitten syö koko suullista. Tää on hyvä. Jätkä ilman safkaa. Että miten sä oot täällä koulussa oppilaana. Joo, Niin, onko tää nyt sitten minkälainen paikka? hieno paikka. Kyllähän se nyt näkee maisemistakin, toi on toi Hirvikallio tossa, ei kun mikä toi. Kirppuvuori. Kirppuvuori. Mihin sä meet? Mä käyn täällä. Älä! Hei, tuo kei. Mitä ero on norsuilla ja kirpuilla? No, Norsulla voi olla kirppuja, mutta kirpuilla ei norsu. voi jitsi, mä oon suikkeis. Voin sanoa, että on mennä aika hienot maisemat. Oh. Ja oishan tuollakin ihan kivas. Hei, mulla olisi idea. No? Otetaan vene ja soudetaan Ruotsiin. Joo, eikö se ollut suunnitelma? Nyt tulee oikeaan suuntaan, niin päästään helposti Ruotsiin. Mitä jos mä pistän 2 sormella? Kumpaan suuntaan me mennään? Toiseen. Mulla on, tiedätkö mikä paita? No niin. Ellu ja Ella tuntee. Hyvästi Keski-Suomi. Hyvästi.